Juupa se juu. Siellä oli tosiaan rannat vielä niin jäässä, että ei sinne saanut sen lammen puolelle edes katiskoa. Sitten yritin hakata kepaikollakin siitä sen verran, että se olisi saanut jäätä pikkusen rikki. Se olisi katiskon saanut, mutta sen verran siinä on vielä jäätä, että ei jaksanut. Ei se tosiaan nytkin on tämmönen aika lämmin päivä. Täällä tosiaan niin aurinko kun paistaa, niin kyllä tämä ihan tarkenee. Se on ihan muutaman päivän kysymys, että koska tuo aukeaa tosiaan tuo lampi sen verran, että sinne saavi pyykset vetten. Nyt on torstaipäivä, niin huomenna ei kerkeä käydä perjantaina katsomassa, mutta viikonloppuna luultavasti pitää käydä tekemässä toiviomatkoja ton rantan. Mulla on semmonen haave. Se on tietenkin taas aivan kiinni siitä, että miten joutuu töissä olemaan, miten kerkiä, niin että pääsis kurittamaan sitä särkiporukkaa siinä kutuaikana. Niin sama haavehan tässä oli jo monta vuotta. Mutta nyt mulla on sen verran nyt kehtänyt tämä projekti eteenpäin, että mä tiedän, että missä se särki kuttee tuossa nimenomaan tässä lammessa. Että viime vuonna satuin löytämään sen kutualueen. Nyt ei tarvi enää niinkö semmosella hakuammunnalla laittaa pyytyksiä sinne. Mulla on ostettu semmonen, tai missä itse asiassa isäukolta sain, täsmäpyydyksen tuohon särjen pyyntin. Se mulla on 60 metrinen 28 millinen verkko. Se on sen verran pikku silmänä, että sillä sattuisi saamaan, tai niin, jos sillä saisi särkeä, niin se olisi sopivan kokoista just johonkin tuommoisen niin kuin pataruokan, mikä laitetaan uuniin. Tai sitten vaikka purkkisärkin. Niin semmoisen kävisi virittelemässä sinne, jos sattuisi hyvää tuuria, että saisi vähän enemmälti, niin saisi pakkasen asti. Kun sen särjen kutupyynti siitä mukavaa, että kun se löytää sen kutuparven, niin siitä kyllä helposti saa sitten kallaa. Ja niitä on heti paljon. Ja ne on pienellä alueella loppujen lopuksi. Ja sitten se on aika hyvä semmoista niinku veehoitoakin. Toki se 28 millinen verkko on sen kokoinen, että jos siihen sattuu vaikka ahven uimahan, niin se ahvenkin on oikein sopiva semmonen pataruokakala. Ja se nylkee ja laittaa palaseksi ja laittaa uuniin hautumaan, niin siitä tulee hyvää ruokaa. Vähän perunaa ja sipulia ja mausta ja tämä tämmöistä kaveriksi. Voisi oikeastaan tehdä tämmöiset erilaiset ruokavinkit on kauhean suosittuja. Niin voisi tehdä sitten, jos sattuu, että sitä saapi sitä kallaa, niin tehdään ihan vihjen tai niin kuin vinkin. Kuvata, että miten minä käytän sitä pikkukallaa. Tai eipä siinä. Viikonloppuna toivottavasti uudestaan pääsee kokkeilemaan. Siinä vanha kunnon sotaratsu. Viimeisen päälle. Vei.